Morjesta päivää, hyvää viikonlopun alkua. Ja kuten edellinen ruokavideo, niin siis videopäivitykseni taas sisältää, että selkäkivusta kärsittiin ja nyt niistä on selvitty, mutta ruokavideo on tälläkin hetkellä vielä työn alla ja tänäänkään sitä ei pysty tekemään, koska kamera on Joensuussa. Tämä on kännykkä, mitä nyt kuvaan. Ja kuten kuvasta näkyy, niin vähän on sotkua tuossa, mutta valo ei palaa siinä, eli liesi on tuota hiljaa tämä tänään illalla. Ja nyt ollaan turvauduttu paikalliseen ravintolatarjontaan. Tässä on Varkaudesta löytyvän pizzapostin pizza. Siinä on, mitähän kaikkea mä tähän otin. Siinä on ainakin kinkkua ja salamia, herkkusientä, katkarapua. Taitaa olla vielä tonni kalaakin ja ihan kohtuu herkullisen näköinen eväs. Ja sitten on vielä varmuuden vuoksi, että kaikille maistuu ja nälkä lähtee, niin kebabia valkosipuli perunoilla. Siitä varmaan lähtee kyllä nälkä ja teki mieli kyllä ranskalaisia, mutta minä otin sen takia valkosipuliperunat, koska ranskalaiset yleensä kun ne pannaan tänne alle, ne menee aivan muusiksi. Ei ole enää semmosia mukavan rapsakoita. Näissä kyllä voisi enemmän olla valkosipulia, mutta kyllä nämä ihan hyviä tuota perunoita on. Ja kebabbi on ihan perussettiä ja salaatille 5/5, tää on rapeita ja hyvää. Ja pizzasta voin kertoa saman tien, että se on 5/5. En ala videolla maistelemaan, vaan aletaan tässä porukan kanssa syömään. Ja näihin kuviin ja tunnelmiin tällä kertaa. Tosiaan nyt ei kameraa ole täällä paikan päällä, kun se on tuolla matkalla menossa, mutta minä katson, jos minä saan sävelettyä vaikka jotain aikaiseksi tässä viikonlopun aikana. Tämän puhelimenkin avulla vähän itse tehtyäkin evästä, mutta en mene vielä lupaamaan mitään, mutta harkinnassa on, katsellaan ja olkaa kuulolla. Palataan astialle. Morjesta, moi!